Sua sentään näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään, sielläkin vastivat tietokoneen. Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promosa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, meihin vittu jo. Painu vittuun, saatana! Painu helvettiin! Thank you.
Voi vittu! Voi vittujen kevää!